Ilona Oma on tuote, joka on kehitetty tässä ihan viime kuukausien aikana. Eli kyse on one-to-one-konseptista, jossa siis tavoitteena on varustaa jokainen oppilas omalla tietoteknisellä laitteella koulun käyntiä varten. Me tarjotaan siihen kaikki, mitä koulu tarvitsee tämän projektin toteuttamiseen. Eli pystytään auttamaan koulua siinä konsultoinnissa alkuvaiheessa, kun he miettivät, minkä näköisen ympäristön he haluavat rakentaa. Sen jälkeen, kun ollaan tehty päätöksiä tulevaisuudesta ja mitä polkua lähdetään kulkemaan, sitten me ollaan mukana siinä jokaisessa vaiheessa. Eli implementoinnissa, koulutuksessa, lanseerauksessa, kaikessa ja myöskin sitten sen jälkeen, kun laitteet on käytössä, niin pystytään auttamaan koulua niin teknisissä ongelmissa tai sitten pedagogisissa haasteissa. Eli on vastaus kaikkeen, joka liittyy henkilökohtaiseen tietotekniikkaan koulussa. Me uskotaan, että koulun kannattaa miettiä valita se polku, mitä sitä lähdetään kulkemaan. Ja jos puhutaan vaikka perusteknologiasta, niin onko sitten Androidia, Windowsia vai iOS eli Apple-laitteita, niin joku näistä kannattaa valita, koska se helpottaa sitä käytännön työskentelyä. Eli teknologiavalinta on tärkeä asia ja sitten tietenkin se, että millä tavalla tämä rahoitetaan. Onko tämä koulun omasta budjetista vai käytetäänkö siinä jonkun tyyppistä leasing-rahoitusta vai ovatko vanhemmat jollain tavalla mukana tässä kokonaisuudessa. Toki tällöin puhutaan toisen asteen oppilaitoksista perusopetuksessa, että tämä ei ole mahdollista. Viestintä on hyvin tärkeää, koska jotta projektista tulee onnistunut, niin on hyvä saada myöskin vanhemmat mukaan. Et kuitenkin on kyse siitä, että oppilaille tulee uutta teknologiaa käyttöön, joka on ajatuksena koulussa, jossa perinteisesti on käytetty kirjoja oppimateriaalina, on uusi. Eli se, että vanhemmat tulevat mukaan siinä aikaisessa vaiheessa, ovat mukana siinä tiedotuksessa ja osallistuvat tähän koko prosessiin, on meidän mielestä tärkeää. Totta kai opettajat pitää kouluttaa ja heidän pitää olla myöskin tässä mukana, rehtorit ja päättäjät. Mutta kokonaisuus, jossa huomioidaan kaikki ne osapuolet, jotka jollain tavalla tähän osallistuu. Me uskotaan, että tämä tulee olemaan koulussa tärkeä asia nyt lähikuukausina, lähivuosina. Muissa maissa ollaan jo pitkällä. Mainitsin Pohjoismaat, myöskin maailmalla ollaan tehty jo aika laajoja one-to-one implementointeja. Että kyllä tietotekniikka tietyllä tavalla, kun ei enää puhuta tietotekniikan opettamisesta, vaan puhutaan siitä, että tietotekniikka on mukana siinä koulutyössä ihan samalla tavalla kuin tietotekniikka on mukana arjessa muutenkin. Niin kyllä tämä on meidän mielestä selkeä polku eteenpäin koululle ja meille tämä tulee olemaan hyvin, hyvin tärkeä projekti.